Tervehdys. Multa silloin tällöin kysytään, että miksei Jukka Hankamäki, vaikka sä puhut paljon poliittisista asioista ja politiikkaakin, niin miksi et sä osallistu politiikkaan esimerkiksi jossakin vaaleissa tai puoluetoiminnassa? Ja mä olen itse vastannut siihen, että se johtuu ensinnäkin siitä, että yritän olla filosofi ja filosofian ja politiikan periaatteet ja arvot ovat aika erilaisia sikäli, että filosofiassa tavoitellaan sellaisia asioita kuin tietoa ja totuutta, kun taas politiikassa tavoitellaan lähinnä tiettyjä etuja. Siis politiikka on etujen edustamista ja edistämistä, kun taas filosofiassa ja tieteessä pyritään lähtemään siitä, että mikä olisi totta tai tietoa. Ja tässä mielessä politiikkaa siis leimaavat erilaiset ideologiat ja uskomukset, kun taas tieteessä pyritään toteuttamaan järkeä. Eli siis nämä peruslähtökohdat ovat aika erilaiset. En tosin sano, etteikö sitä järkeä mahtuisi sinne politiikkaakin ja pitäisikin mahtua, mutta ainakin toistaiseksi olen havainnut, että se on aika vaikeaa sisältäpäin sitoutuen ja paljon helpompaa ja parempi on toimia ulkoa päin suhteessa politiikkaan. Itse asiassa minulla on paremmatkin mahdollisuudet toimia politiikassa juuri tällä tavoin ulkoapäin politiikkaan osallistuen, koska onhan politiikka totta kai hyvin tärkeä myöskin tällainen niin kuin filosofian toteutumisyhteys sikäli, että politiikan kautta käytetään paljon ihmisten elämään liittyvää valtaa, ja tuota valtaa on hyvin tärkeää kritisoida ja arvostella, jotta pysytään politiikassa myös oikeilla linjoilla. Eli siinä mielessä tietenkin motiivini osallistua politiikkaan ovat varsin hyvät, mutta en ole kokenut sitä osallistumista mahdolliseksi puoluetoiminnan kautta. Ja yksi syy siihen, miksi en ole mukana puoluetoiminnassa, on juuri se, että poliittisessa puoluetoiminnassa on hyvin vaikea edustaa omia mielipiteitään, koska jos jostakin asiasta on vähänkin eri mieltä kuin puoluehallitus tai puoluevaltuusto, siis poliittinen puolue ja sen enemmistö, niin siinä tapauksessa useinkin mahdollisuudet osallistua politiikkaan tukitaan siellä puolueen sisällä. Eli sellaista ihmistä, joka on jostakin asiasta vähänkin eri mieltä tai jostakin asiasta paljon eri mieltä, niin sellaista ihmistä ei päästetä lähellekään ehdokkuutta missään suuressa itseään arvostavassa puolueessa. Yksi syy on edelleen myöskin se, että monet puolueet vaativat pitkän puolueuran, ja koska minä itse olen alun perin pyrkinyt pysyttelemään pikemminkin tiedon ja totuuden linjoilla, niin en ole luonut aikanani tuota puolueuraa, ja tässä mielessä tässä iässä on enää aika mahdotonta sitä aloittaa. Eli en voi aloittaa enää politiikassa toimimista, koska olen aloittanut jo. Siis tämä tarkoittaa sitä, että politiikassa voi lähinnä menestyä vain osoittamalla ensimmäiset 20 vuotta luottamusta puoluetoimintaa kohtaan, ja vasta sen jälkeen voi saada ylipäänsä ehdokkuuden vaaleissa ja sitä kautta mittauttamaan kannatuksensa. Eli asia voi sanoa myöskin niin, että mitään demokratiaa ei vallitse, vaan Suomessakin tämä demokratia hyvin pitkälle puoluevaltaa, siis sitä, että puolueet päättävät siitä, keitä ne päästävät listoilleen ylipäänsä kokeilemaan tuota kannatusta ja kannatuksen hankkimista. Edelleen yksi syy siihen, miksi en ole niin kovin innostunut näistä demokratian muodoista, on se, että demokratia perustuu enemmistömielipiteisiin. Se on siis hurjaa enemmistöjen vallankäyttöä, ja viisaat ovat kuitenkin yhteiskunnassa usein vähemmistönä. Eli se, mikä on enemmistöjen mielipiteiden mukaista, ei välttämättä ole oikein, eikä hyväksi, eikä hyödyllistä kenellekään. Ei välttämättä enemmistöille itselleenkään. Ja siinäkin tapauksessa, että se olisi hyväksi enemmistöille itselleen, niin se ei ole hyväksi välttämättä kaikille. Eli demokraattinenkaan politiikka ei välttämättä ole yhteisen edun mukaista, vaan se on ainoastaan sen tietyn poliittisen enemmistön
edun mukaista, ja sitä kautta siitä tulee sellaista tietynlaista enemmistöjen, usein noin 2/3 enemmistön diktatuuria myöskin tuosta käytännön demokratiasta. Sitten on tällaisia niin kuin yleisiä politiikan ja filosofian välisiin eroihin liittyviä syitä enemmänkin. Ja yksi niistä on se, että politiikka on vallankäyttöä, kun taas tiede pyrkii olemaan järjenkäyttöä, samoin filosofia. Ja tuossa alussa jo mainitsinkin siitä, että tieteessä ja filosofiassa pyritään tietoon ja totuuteen, kun taas politiikassa pyritään valtapoliittisin perustein edustamaan tiettyjä intressejä, tiettyjä etuja. Ja niille, jotka ajattelevat, että pidänkö totuutta tai tietoa tavoiteltavana, niin vastaan, että kyllä pidän sitä tavoiteltavana, mutta pidän niitä asioina, joita ei voida kuitenkaan saavuttaa. Mutta tieto ja totuus ovat arvokkaita ja tärkeitä päämäärinä, joita kohti kannattaa pyrkiä siinäkin tapauksessa, että on omaksuttu käsitys, että niitä ei voida koskaan saavuttaa, koska ne ovat ihanteina tärkeitä, ne ohjaavat tietoa ja totuutta kohti, vaikka niistä olisikin omaksuttu käsitys, että niitä ei koskaan voida täysin tavoittaa, siis noita tietoa ja totuutta. On kuitenkin parempi pyrkiä niitä kohti kuin poispäin niistä. Politiikassa on huolestuttavasti lisääntynyt tietynlainen populismi. Ja populismilla en tarkoita sitä, että joku henkilö on suosittu, vaan tarkoitan sillä lähinnä sitä, että pyritään hankkimaan kannatusta lähinnä muilla kuin perusteluilla argumenteilla. Eli politiikassa nykyään tämä näkyy ehdokasasettelussa siinä, että suuretkin puolueet, nekin jotka väittävät olevansa ei-populistisia puolueita, niin kaikki puolueet syyllistyvät tähän populismiin sikäli, että ne asettavat ehdokkaikseen lavalaulajia, urheilijoita ja missejä, siis henkilöitä, joilla yleensä ei ole poliittista asiantuntemusta eikä tietoa asioista, ei myöskään riittävää toimintakykyä politiikassa toimimiseksi. Näin tehdään siksi, että kun nämä lavalaulajat, urheilijat ja missit tulevat valituiksi, niin ne ovat puolueille tavattoman helppoja tapauksia. Heistä tulee helppoja napinpainajia sinne valtuustoihin ja eduskuntaan, jotka toteuttavat tätä puolueen tahtoa. Heillä ei ole omaa poliittista linjaa eikä sellaisia mielipiteitä, jotka voisivat vaarantaa poliittisen puolueen oman linjan tai kyseenalaistaa sen millään tavalla. He eivät ole siis itsenäisiä poliittisia mielipiteen muodostajia, vaan he ovat pelkkiä sellaisia välineitä, joita sitten käytetään napinpainajina ja sitten, jotka sitä kautta sitten ikään kuin toteuttavat sitä poliittisen puolueen tahtoa ja keskittävät sitä valtaa entisestään sinne muutamalle johtavalle poliitikolle, niillä muutamille ministeripoliitikoille, niillä 20 henkilölle, joiden vallassa tämä koko suomalainen poliittinen universumi on. Tuossa mainitsinkin jo tuon välineellisyyden, ja välineellisyyden ajatus on myöskin aika yleinen siinä yhteydessä, kun puhutaan tällaisesta niin kuin välinerationaalisuudesta ja päämäärärationaalisuudesta. Ja toinen huolestuttava piirre suomalaisessa politiikassa tämän populismin lisäksi on se, että politiikassa on lisääntynyt tällainen niin kuin välinerationaalisuus. Ei pohdita päämääriä, vaan keskitytään vain välinerationaalisesti järkeilemään, että kuinka nyt saataisiin toteutumaan jälleen kerran ne Euroopan unionin sieltä yläkerrasta lähettämät ohjeet. Eli filosofin ja poliitikon tehtävä olisi itse asettaa päämäärät ja arvot. Siis pohtia näitä päämääriä, katsella pitkillä valoilla tulevaisuuteen, mutta tätä ei tehdä. Tätä ei osata tehdä, koska poliitikoilta puuttuu filosofinen ja ideologioita ja aatteita koskeva asiantuntemus. Ja sen asemasta on päädytty pelkkään välinerationaaliseen ajatteluun, siihen, että keskitytään vain selviytymään päivästä toiseen hyvin lyhyellä tähtäimellä. Ei pohdita sitä, mikä on hyvää, mikä pahaa, mikä oikein, mikä väärin, vaan katsotaan asioita vain kapeakatseisesti siltä kannalta, mikä on hyödyllistä ja mikä on haitallista. Ja siitä taas seuraa just se, että otetaan vastaan kaikki päämäärät ja arvot annettuina ja sitten keskitytään järkeilemään vaan sitä, että miten saataisiin tämä ja tuokin direktiivi toteutumaan ongelmattomasti ja sujuvasti. Painotetaan ongelmattomuutta, painotetaan sujuvuutta, mutta ei pohdita sitä, että mikä on hyvää ja pahaa, mikä on oikein, mikä on väärin, vaan ainoastaan keskitytään siihen
matalimpaa tasoa siihen, että onko tämä jonkun lain mukaista vai laitonta, onko tämä hyödyllistä tai haitallista. Politiikassa on myös tällaisia muita suuria periaatteellisia ongelmia myös silloinkin, kun se on demokraattista. Eli itse asiassa demokratian yksi suuri ongelma on siinä, että demokratiassa hyvin pieni vähemmistö, eli kansanedustajat, käyttävät suurta valtaa. Myös minulla on mielipiteitä monista asioista, mutta en silti tohtisi edellyttää, että kaikkien ihmisten pitää elää vain minun mielipiteideni mukaisesti. Sen sijaan kansanedustajat tekevät juuri näin. Eli demokratia, silloin kun se on edustuksellista demokratiaa, niin silloin se on suuri vale, koska sen väitetään olevan kansanvaltaa, mutta oikeasti se on vain sitä, että hyvin pieni vähemmistö, kansanedustajat ja poliitikot, hallitsevat laeilla muita ihmisiä ja pakottavat heitä elämään omien mielipiteidensä mukaisesti. Siis koko demokratian idea on tässä mielessä täysin harhaan johtava. Toinen suuri demokratian ongelma on siinä, että demokratia on sellaista tietynlaista keskivertomielipiteiden edustamista. Siis jotta ylipäänsä politiikassa voisi saada kannatusta, niin poliitikkohan on sellainen eläin, jonka täytyy kerätä sitä kannatusta, ja saadakseen kannatusta joutuu usein luopumaan omista mielipiteistään pelkästään siksi, että tulisi mahdollisimman paljon äänestäjiä. Ja jotta niitä äänestäjiä tulisi todellakin tarpeeksi, niin silloin usein mielipiteistä pitää sorvata särmät pois. Tämä tarkoittaa sitä, että politiikassa hyvin harva henkilö voi olla oma itsensä, jos omalla itsellä on poliittisia mielipiteitä, niin ne mielipiteet pitää usein tasoitella ja siloitella vastaamaan mahdollisimman monien ihmisten mielipiteitä. Ja se tarkoittaa sitä, että politiikka myöskin keskiluokkaistuu ja keskinkertaistuu tavattomasti. En väitä, että siinä mitään pahaa olisi, että näinkin on, mutta juuri tämä johtaa siihen edellä mainitsemaani enemmistöjen diktatuuriin, siihen, että enemmistöt hallitsevat, vaikka se ei aina ole edes näiden enemmistöjen oman edun mukaista. Tähän enemmistön diktatuuriin liittyy myöskin se, että kaikki puolueet myös demokratiassa tulevat tavoitelleeksi totalitaarista valtaa. Ja se perustuu siihen, että jokainen puolue pyrkii vaaleissa maksimoimaan kannatuksensa. Eli vaikka puolueita on monipuoluejärjestelmässä paljon, niin jokainen niistä pitää unelmanaan sitä, että saa 100% kannatuksen. Eli jokainen puolue tulee käytännössä pyrkineeksi totalitaariseen valtaan ja 100% kannatukseen. Tämä on ikään kuin ketunhäntänä kainalossa jokaisen puolueen taholla, eli kaikki puolueet tulevat pyrkineeksi myös demokratiassa totalitaariseen valtaan. Ja tämä näkyy elävästi siinä, että kun puolueet saavat valtaa, niin ne alkavat toteuttaa sitä myöskin täysin pidäkkeettömästi. Olen itse ollut aina sitä mieltä, että on suuri virhe kuvitella, että poliittisella vallalla on jonkinlaiset rajat. On nimittäin käynyt ilmi, että melkein kaikki poliittiset ryhmittymät, kun ne saavat tuota valtaa, niin ne pyrkivät täydelliseen valtaan päästyään ja täyden vallan saatuaan, ne pyrkivät viemään nuo poliittiset ohjelmansa läpi totalitaarisina. Eli jos jokin puolue ilmaisee jotain tiettyä asennetta tai arvoa, niin vaikka se olisi hyvinkin lievästi ilmaistu kielteisyys tai myönteisyys jotain ajatusta kohtaan, niin silloin kun nuo poliittiset puolueet saavat sen täyden vallan koskien kyseistä asiaa, niin silloin nuo puolueet pyrkivät viemään sen vallankäyttönsä aivan häikäilemättömästi aina viimeiseen loppuun asti. Tämä näkyy myöskin siinä, kuinka alttiita poliitikot ovat korruptiolle. Kun poliitikko saa valtaa, niin jos ei kukaan huomaa, niin he kahmivat niin paljon kaikkea maallista mammonaa ja etuja ja kaikkea mahdollista muuta maallista hyvää niin paljon kuin voivat itselleen tai omalle ryhmälleen. Tai jos jokin puolue ilmaisee jotakin vihaa, esimerkiksi jotain kansanryhmää kohtaan, niin vaikka se olisi pelkästään symbolisella tasolla aluksi, niin kaiken vallan saadessaan tuo puolue pyrkii viemään yleensä sen vihansa aina ihan viimeiseen loppuun asti. Ihan siis kerta kaikkiaan siihen asti, että jokin kansanryhmä tai ihmisryhmä kerta kaikkiaan tuhotaan maapäältä. Eli tämä on hämmästyttävän poliittisen mielipidevallan muoto, siis nimenomaan se, kuinka alttiita ihmiset ovat tavallaan niin kuin keskittämään näitä mielipiteitään ja kuinka myöskin
poliittiset puolueet silloin, kun ne saavat paljon valtaa, vievät tuon valtansa usein loppuun. Eli siis kiteytetysti sanottuna on väärin kuvitella, että poliittisella vallankäytöllä on rajat. Niillä ei ole sisäisiä, sisältäpäin asetettuja rajoja, vaan on tärkeää, että poliittiselle vallankäytölle ulkoapäin asetetaan rajat ja että kontrolli politiikkaan toimii. Ja juuri tätä kontrollia olen pyrkinyt itse toteuttamaan ja noudattamaan filosofin ominaisuudessa. Ja siitä seuraa myös tietynlainen ei kenenkään maalle asettuminen ja se, että olen toistaiseksi ja edelleenkin pysytellyt puoluepoliittisesti sitoutumattomana eli puolueettomana. Nähdäkseni demokratia on poliittinen järjestelmä, joka on voimassa vain ja ainoastaan yhdestä syystä, eli siitä syystä, että parempaakaan ei ole keksitty. Mutta sinänsä demokratia ei ole mikään kovin ihanteellinen poliittinen järjestelmä ja käytännössä mitään demokratiaa ei edes vallitse. Jo tuossa aikaisemmin mainitsin sen, että edustuksellista demokratiasta tulee aina harvain valtaa, mutta myöskin silloin kun se on vaikka joka päivä tapahtuvaa äänestämistä, niin siinäkin tapauksessa on hyvin todennäköistä, että demokratia kierrettäisiin ja hyvin nopeasti syntyisivät sellaiset valtaklikkiytymät, jotka käyttävät valtaa kansanvallan ohitse. Yhteiskunta on aina toiminut näin ja toimii näin. Ja tuo vallankäyttö on yleensä taloudellista valtaa, se on erilaisiin sosiaalisiin sitoumuksiin perustuvaa vallankäyttöä. Suurimmalla osalla kansalaisista ei ole mitään poliittista valtaa, vaan tuo valta vaaleissa otetaan aina kansalta pois. Ja käytännössä siinä mielessä vaalit ovatkin aina eräänlainen vallankaappaus, jolla poliitikot uusintavat tai ylipäänsä ottavat tuon poliittisen vallan pois kansalaisilta ja näiltä omilta kannattajiltaan ja pitävät sitä hallussaan seuraavan vaalikauden ja hallituskauden ajan. Politiikka on hyvin mielenkiintoinen tutkimuksen kohde. Se on mielestäni hyvin tärkeää filosofian toiminta-aluetta ja siksi olen viime vuosina ollut kiinnostunut myöskin siitä.